Eli vahvistuloksena on siis, että Suomen sosiaalidemokraattisen puolueen puheenjohtajaksi kaudelle 2014-2017 on valittu Antti Rinne. Osa lyhyemmän ajan. Osalle teistä valintani voi olla yhä vaikea. Siitä huolimatta, tai oikeastaan juuri siksi, sen takia kiitos kuuluu teille kaikille. Tämä siksi, että olemme kokoontuneet kaikki tänne Seinäjoelle vain yhden asian takia. Me haluamme kaikki tehdä SDP:stä entistä paremman puolueen. Haluamme yhdessä muuttaa Suomea, Eurooppaa ja koko maailmaa. Uskomme, että sosiaalidemokratia on siihen paras väline. SDP on meidän kaikkien puolue, ei Antin eikä Jutan. Hyvä Jutta. Sinua mä haluan kiittää erikseen. Sä oot antanut vaativan taakan viimeisen 6 vuoden aikana puolueen johdossa ja 3 vuotta valtiovarainministeriä. Vuodet eivät ole helppoja. Olet tehnyt hyvän työn. Puheenjohtajakisämme on ollut reilu, eikä yliluontia meidän välillä ole näkynyt millään tavalla. Toki välillä kannattajien kesken on vähän kiehunut, mutta se vain kertoo, miten tärkeä SDP meidän ihmisille on. Toivon ja uskon, että sinulla on vielä paljon annettavaa Suomelle ja SDPlle. Hyvät toverit, bästa kamrater. Aivan aluksi haluaisin kiittää teitä. Haluan kiittää siitä yhteisestä matkasta, jonka olemme saaneet kulkea kuluneen 6 vuoden aikana. Olemme saaneet 6 vuoden aikana tehdä työtä sydämellä. Sosiaalidemokraattisten arvojen puolesta, paremman Suomen puolesta, paremman maailman puolesta. Demokratia on siinä mielessä hieno laji, että hävitessäänkin voittaa. Politiikka ei nimittäin ole yksilö, vaan joukkuelaji. Yhden yksilön väistyessä ja toisen noustessa liike menee eteenpäin. Ja liiketoverit, se on meille kaikista tärkein. Antti, haluan vilpittömästi onnitella sinua. Ja haluan myöskin kiittää sinua, koska sinun rohkeutesi teki tästä kevästä SDP:n kevään. Olen aidosti sitä mieltä, että kevään keskustelu on ollut puolueelle ehdottoman tärkeää ja välttämätöntä, kun puolue hakee uutta suuntaa ja vauhtia myöskin kohti seuraavia eduskuntavaaleja, kohti seuraavaa menestystä.
Suuri kiitos kuuluu myöskin sinulle ja upean kampanjasi tehneille aktiiveille. Teitä on täällä paljon paikalla. Te toverit, te tuuletitte puoluetta, joka ehdottomasti oli sen tarpeessa. Luonnollisesti haluan tässä tilanteessa myöskin kiittää omia tukijoitani ja kannattajani. Me teimme hyvän, positiivisen kampanjan. Ja me teimme parhaamme. Ja demokratia on nyt puhunut, ja niin kuin tunnetusti sanotaan, pulina pois. Ei ole olemassa oikeita demareita, eikä vääriä demareita. On vain hyviä sosiaalidemokraatteja, jotka sydämellä tekevät työtä meidän yhteisen aatteen ja myöskin kansanliikkeemme eteen. Ja tässä porukassa allekirjoittanut aikoo olla myöskin tulevaisuudessa. Älkää pelätkö, en katoa minnekään. Nimittäin yhdessä olemme vahvempia ja yhdessä me pärjäämme. Kiitos hyvät toverit, yhdessä eteenpäin. Ai niin, ja yksi asia Antti. Sellainen neuvo, että älä sitten koskaan laita verkkosukkia valokuviin. Kiitos! Hyvät ystävät, hyvät toverit, me kaikki tiedämme, että SDP:n tila ei juuri nyt ole parhain mahdollinen. Se ei ollut sitä pitkään aikaan. Me kaikki tiedämme myös, että asiantila ei parane ihmekonsteen tai pikavipeen. SDP lähtee uuteen nousuun vain ja ainoastaan, jos me kaikki olemme valmiit käärimään hihat ylös. Ensimmäinen näytön paikkamme on jo 2 viikon päästä, kun päätämme edustajastamme Euroopan parlamenttiin. Minä olen valmis haasteeseen, mutta tarvitsen siinä teitä kaikkia. Hyvät toverit, minä uskon, minä tiedän, että pystymme yhdessä nostamaan SDP:n uuteen kukoistukseen yhteisellä matkallamme. Hyvät toverit, kiitos vielä kerran teille kaikille ja myös sinulle Jutta. Nyt ryhdymme töihin. Illalla ehdimme myös juhlia yhteistä SDP:tämme. Kiitos toverit. Kiitoksia Jutta Urpilainen ja Antti Rinne vielä puheenvuorosta. Ja todetaan, että asiakohta 11 on sitten käsitelty loppuun ja päättyy näin. Ja nyt ennen ruokailua kuitenkin niin esittäisin, että käsiteltäisiin tuo kohta 12, eli valittaisiin puoluesihteeri. Ja nyt kysynkin salilta, että onko tarvetta täydentää ehdokkaita koskien nimenomaan puoluesihteeri? Ei ole. Eli esityksiä ei tule, eli voidaan todeta niin, että kun puoluesihteereitä kokoukselle on tehty vain siis yksi esitys, jonka mukaan puoluesihteeriksi valitaan Reijo Paananen. Ja puoluesihteeri.